Se tuli taas eiliseltä Sarasvon koulutuksesta. Ei saa kuulemma enää juua, pirroilla tai tupakoja. Kohta se ei saa enää naajakkaan. Missä minun evät? Ai joo. Mun piti ottaa ne pois, että mahtuu omat. Mitä? Ois kannattanut sinunkin, niin pitkä päivä tullu. Nyt oli p***lle viimeinen pisara. Jos vois voimasanoja käyttää, niin kyllä tulisi pitkä litania. Minulla on voimakas tunne siitä, että joku on käyttänyt firman palautelaatikkoa väärin. Firmassa on 3 työntekijää, joka päivä on tullut lappu sinne, että pomo on homo. Kuka helekkarissa tuo on kirjoittanut? Mitä siitä saa? Mitä? Niin, saako sitten ottaa, jos tietää? No pistetään litran kossu. No, sitten me veikkaisin, että se on Jaska. Miekin veikkaisin Jaskaa. Mitä helekkaria sä itse ruppeet veikkaamaan? En kai me nyt varmoja vetoja halua hävitäkään. Voi perkkilä, te ootte kuin 2 laiskaa lapamattoa. Ainut sankariteko teillä, että pääsette aamulla töihin. Kyllä nyt menisi Jari opit teillekin tarpeeseen. No, mutta saahakos myö nyt molemmat ne kossut, kun molemmat arvos oikein. Ylitöitä, ylitöitä työ molemmat saatte. Minä juon itse kossuni. Että se saanut juon viinaa. Perkkana känni päälle. Oh, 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 oh